Moi kaikki! Ja tänään mä teen videon, että mä kerron, että minä päivinä mä teen näitä videoita. Eli mä teen 2 kertaa viikossa, maanantaisin ja perjantaisin. Mutta näitä videoita voi tulla muinakin päivinä. Eli huomenna tulee aamurutiinit video. Ja maanantaina tulee My Day ja perjantaina mä teen jotain. Mutta niin. Ja mä koitan keksiä siinä Maides jotain, kun mä oon meidän kanssa. Ja niin me ollaan varmaan jossain kirjastossa tai Prismassa. Ja niin. Eipäs mulla tässä nyt muuta ollutkaan. Joten tilatkaa mun kanavaa ja tykätkää tästä videosta. Ja jos ette tykkää, niin painakaa sit sitä pilkku alaspäin. Mutta toivoisin, että saisin vähän pilkkuja. Ja kommentoikaa, jos haluatte, tai jos keksitte mulle jotain perjantaiksi, niin se varmaan sitten toteutuu. No mutta ei mulla muuta. Moikka!